No niin. Se on hyvää iltaa lauantai, niin hyvää perjantai-iltaa vielä. Ja tässä mä oon yrittänyt laittaa videoa tulemaan koko ajan, mutta kun ei oo tullu. Mulla on toi, vähän toi netti pätkinyt sillä, että netti on kyllä koko ajan päällä. Mutta sitten on toi Google Chromen selain pätkinyt sillä, että ei ole yhteyttä, kaatunut selaimet ja ei ole tullut, video on kaatunut, tämmöset on kaatunut tossa ja tällaista tässä nyt yrittänyt koko ajan. Sitten mä oon joutunut käynnistelemään modemia uudestaan päälle, ottaa sen pois seinästä virtajohdon ja käynnistään. Ja kun mä joskus potkasin ton virtajohdon, mä väänsin ne piikit siitä suoraan, mitkä siinä on noi piikit. Nämä oli vääntynyt, niin mä väänsin ne suoraan, kun mä olin potkassut vahingossa joskus kännissä ne mutkalle. Ne oli vääntynyt, käänsin ne suoraan. Ja tommosta. Ja tossa nyt laitan koko ajan yrittänyt videoa tumpata eteenpäin, kun se ei ole tullut. Kun menee hetki, niin toi Google Chromen nettiselain sanoo, että et voi katsoa videoa tubesta, kun ei ole muka netti. Ei sulla ole nettiyhteyttä. Vaikka tietokoneessa näyttää, että netti on päällä. Nettiyhteys on yhdistetty. Niin ei pysty kattoon. Sitten mä oon kattanut tässä sillä aikaa, kun mä yrittänyt olla tuossa koneella yrittänyt. Sitten mulla on tässä ollut kattanut tätä kanavaa. National Geographic Channelia kattanut tässä. Ja täällä on, että täällä on paljastava 2000 luku. Niin sellaista ohjelmaa mä oon tässä nyt kattonut. Tässä on näitä rekoista, jotain rekoista ja tällaisista, kuinka ne ajelee lumessa ja kaikkea työmiesten juttuja, niin sitä mä oon seurannut. Eli tässä on niin kuin ei tuossa nyt sanota, tässä ei hirveästi puhuta, tässä on jotain muuta. Tässä on niin kuin lukee. Aha, tässä lukee kohta, että se tulee kohta. Tää ei oo se vielä, mikä nyt tässä nyt menee. Ei tää ollutkaan se paljastava 2000 luku, kun mä sanoinkin sen väärin, että se kohta alkaa. Paljastava 2000 luku alkaa kohta, se ei ookaan nyt. Tää ei oo se ohjelma nyt, mikä tässä nyt tulee. Vaan se alkaa kohta, kun se pitäisi alkaa ihan just. Tässä sanotaan Michael Mooren analysoivat. Michael Mooren tämä juttu 9/11 iskujen ja bläbläb Amerikan juttu, eli se tulee kohta. Se ei ollutkaan nyt äsken, se on Alaskan, oliko tämä nyt Alaskan näitä rekkajuttuja vai miten on, kun nämä ihmiset ajaa rekoilla jossakin lumituiskuissa ja muissa, niin tämä oli sitä ohjelmaa. Mä sanoinkin ihan väärin, mitä mä äsken kattelen. Kattelen siinä nytten. Nyt ja se alkaa kohta se make 2000 luku, ja mä lukasin sellaista kirjaa, missä oli mitä kaikkia uskomatonta oli tapahtunut niin kuin 2000-luvulla. Siinä oli kaikenlaista juttuja ja tässä mä otan nyt kahvia, mun on sekin jäänyt kesken. Kahvi on jäänyt kesken. Siihen mä otan hunajaa nyt tästä. Hani tästä näin. Hani, sanotaan vaan täältä. Pitäisikö sanoa koko ajan? Hani, vaan. Tai pitäisikö se olla sitten? Mur. Näin. Ja tästä se lähtee ilta ja huomenna. Aattelin käydä huomenna jostakin saada kangasta. Ja sitten pitäisi ostaa kangasta. Ja kankaasta pitäisi tehdä kankaasta pitäisi tehdä näitä. Mulla ei ole päiväpeittoja, kun tää yksi ruskea päiväpeitto,
Mä en ole sitä varmaan näyttänyt, mutta tää ruskee päiväpeitto mulla on ollut tässä. Valo ei nyt ole tarpeeksi. Mä en jaksa, että tästä saisi kamerastakin valoisuuden, mutta tää ruskee päiväpeitto ollut koko ajan mulla käytössä. Sitä ei ole kertaakaan vielä pesty. Se on mulla jatkuvasti ollut käytössä. Niin niin pitäisi saada kangasta. Ja sitten, kun itse en ole näppärä käsistä, äite on näppärä käsistä, niin jos se tekisi päiväpeittoja muutaman, pitää ottaa mittoja ylös ja tällaisia. Ja muutenkin ehkä kipastava kaupassa tai jotain tällaista pientä. Joo, tätä sivua ei voi näyttää. Joo, tässä sanotaan taas tänne, tämä YouTube-juttu sanoo, tätä sivua ei näytä, tarkista, että verkko-osoitteen www.blablabla on oikein, ja blablabla, ja päivä sinun päivitä sivun muutama minuutin kuluessa. Aha, netti, jaa, mulla taas pätkii tämä netti pätkii täällä, ja faninumero laulaa kuin hyeenä tässä, ja tällaista, ei tässä sen kummempaa, tääkin video putkahtaa heti kun netti on kunnossa. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin täältä, tähän.